tervetuloa seuraamaan, miten mä editoin nopeasti tämmöisiä kuvia, jos pitää vaikka niin asiakkaalle saa. Ja semmoinen, että ei saa oikea aikaa käyttää, jos mahdollisimman kustannustehokasta. Ensiksi mulla on tikulla on nämä kuvat, työnnän sen koneeseen. Sitten sieltä valitsen, että mitkä kuvat on hyviä. Otan näitä sisälle ja sitten mä otan niin pisteitä näillä tähdillä, että 500 tähteen, niin se on hyvä kuva, että sitä kannattaa tehdä. Ja sitten jos ei ole niin hyvää, niin pistetään sitten 4 tähteen. Ja, mutta kumminkin, että on semmoinen mielenkiintoinen, että voi vielä tehdä. No niin, mutta aloitetaan tämä editointi. Että meillä on nyt tämä Lightroom, millä me editoidaan. Ja mulla on tämmöinen raakakuva tässä. Niin ensimmäiseksi, kun mä aloitan editoinnin, niin mä painan tätä auto settings. No sinne tulee jo, tapahtuu kaiken näköistä. Sitten mä ajattelin, että no, tässä on liian paljon exposureja, että taivaat ja kaikki nämä niin tulee, niin ne paistaa läpi sieltä, että vähennetään vähän sitä. Niin saan pikkusen dramaattisemman näköiseksi tämä. Sitten pikkusen mustia otetaan pois. Sitten katsotaan kontrastia, joo. Sitten lisää whitea, saa enemmän tuonne valoon, niin siitä tulee semmoinen dramaattisemman näköinen. Itse tykkään vähän dramaattisemmista kuvista, että ei niin tylsistä. Sitten pikkusen laitetaan saturaatio, tulee vähän keltaisemmaksi, oikein niin hohkaa tällä. Kaikilla on oma tyyli, miten editoi näitä kuvia. Mehän nyt voitaisiin ottaa tuo lamppu, vähän pienentää exposure, että se ei niin näyttäisi, että me ollaan pitkään valotettu tätä. Mutta kun nyt ei ole paljon sille aikaa ja muutenkaan, niin tehdään tämmönen nätti kuva, tai sitten me voitaisiin tuo taivas vielä vähän muokata ja laittaa pimeämmäksi sitä ja semmoista. Mutta katsotaan tässä näitä exposureja tai niin tätä saturaatiota pikkuset, ei se ole ihan niin keltainen tuo kuva. Ja sitten otetaan tämä, että katsotaan, että tämä ei ole oikein tarkka ja semmoinen, että tässä näkyy näitä pikselimössöä ja muuta. Sitten pikkusen teksturea laitetaan lisää ja sitten klariatia. Nyt se vaan niin periaatteessa paheeni tuo, mutta ja sitten me vähän terävöitytään ja sitten noise reductionia. Sitä ei pistää, että se pehmenee tuo huomattavasti. Meni vähän liikaa. Nyt se rupeaa näyttää sille, että nuo reunat on vielä tarkkoja ja sitten tulee siistin näköinen tuossa kuvasta ja se näyttää sillä lailla, että sitä olisi oikeasti niin hyvin käsitelty. No, semmonen tästä kuvasta tuli ja siinä on semmoinen nopea editti ja vaikka suurentaakin se näyttää ihan okolta. Ja sitten tässä on kumminkin siinä vähän väriä ja pikkusen me voitaisiin laittaa lisää tuonne niin valoja tuonne, mutta sehän ei ole helppoa muuta kuin maalata vaan ja sitten pikkusen exposureja, niin se ruvee enemmän hohtamaan. Niin, tai sitten olisi tuon tähden voisi vetää vähän viivoja tuonne näin, niin siitä tulisi niitä tähtikiloistaisi. Ja sitten se ei tuon lamppu tunnu kaunilta, niin mehän voidaan sitten vähän sen kropaata tätä näin ja muokata tätä kuvan mittasuhteita. Yleensä muokataan nämä kuvan niin kuin mittasuhteet sen mukaan, että mihinkä tuo julkaisualusta on. Että, että jos laittaa vaikka IG, niin se on niin kuin pystykuvaa ja tuolla on kaikki nämä asetukset tällä sivulla tai sitten customilla, että minkä näköiseksi tämän kuvaa laittaa. Ja nyt me voitaisiin exportata large JPG:nä ja sitten tallentaa se tonne ja sitten lähettää sinne systeemiin, mihinkä me ollaan ainakin julkaisemassa tämä kuva. Semmoinen nopea editti. Kiitos kun katsoit. Moi.